Tällaisen hienoon grillauskesäkuulun hyvät salaatit. Me tehdään nyt tänne melooni, halloumi, mansikkasalaatti. Aika hedelmäinen salaatti. Ja sen kanssa sitten tarjotaan lisäkkeenä tällaisia kananpojan paistivartaita. Aloitetaan siitä hommasta, että laitetaan paistivartaat tuonne grilliin. Ja sitten erityisesti kiinnitetään huomiota halloumin paistamiseen. Et muistetaan, että grilli on riittävän kuuma, että se halloumi ei sula tänne arinoiden väliin. Nyt käännetään sitten nämä paistivartaat. Ja mä laitan nämä tikut tähän ihan etureunaan, jotta tuo lämpö ei ole kaikkein voimakkain. Silloin ne pysyy myöskin ihan kivana sitten käytettävänä juttuna, että niitä voidaan sitten käyttää ruokailusapuna. Jos ne laittaa ihan tuonne keskelle, niin tähän palaa tuo tikku väkisin aina. Ja nyt halloumin käsittelyssä kannattaa muistaa, että kun tämähän on nimenomaan tehty erilaisista maidoista, tämä on aitojuusto. Ja tässä on aika voimakas suola. Ja kun se on pakattu tähän vakuumiin, niin jos pelkäätte sitä suolaisuutta tai pidätte hyvin vähäsuolaisesta ruuasta, niin kannattaa ensin liottaa tämä halloumi. Ja kun tätä lähdetään grillaamaan, niin leikataan ihan reiluja viipaleita. Älkää leikatko liian ohuita, koska silloin käy helposti niin, että se sulaa kokonaan tuonne grilliin. Ja tämä leikkauspinta, se voi grillata suoraan tuolla. Mä itse käytän niin, että mä laitan vähän oliiviöljyä tuohon pintaan, niin tuli vielä erinomaisen hieno maku. Nyt sitten kun käännetään tämä halloumi, niin ottakaa pihdellä vähän kiinni. Sen pieni puristus tuosta noin, että lähtee irti nätisti tuolta pinnasta. Sen jälkeen kääntö, erittäin hyvä paahtopinta, eikä sulattu juusto. Muistakaa toi vinkki kovasta lämmöstä. Salaatit on pohjalla, nyt me lisätään sinne vesimelonia. Tuoretta mansikkaa, se kannattaa jättää se aika pinnalle, saada kaunis visuaalinen ulkomuoto. Ja sitten vähän hunajamelonia, halloumit, broilerit ja viimeistellä vielä sitten kastikkeella ihan lopuksi. Kastikkeella viimeistellään vahvaa minttua, valkoista balsamiikkoa, vähän oliiviöljyä, simppeli yksinkertainen kastike. Ja nämä kesäkastikkeet kannattaa olla just tällaisia raikkaita, ohuita, ei niinkään kauhean paksuja. Tämä herkku oli tässä. Pojat lähtee viikonlopuksi merelle, niin mä vien tän heille eväksi. Nähdään maanantaina. Moi moi!